Sieltä lähtee Jaatisen vasuri ja tämä näyttää paljon paremmalta ja se tulee hyvin sinne luukulle ja ensimmäisen kertaa pallo on myöskin maalissa. TPS siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Toinen kulma potku. Ja pallo verkon perukoille. Oliko se Jenni Rannus, kuka siellä oli maalin edustalla? Keskikentän Netta Hanhimäki, numero 23. Lasion heitto tulee Rannukselle. Rannus selkä kohti maalia. Taustalta tulee kuitenkin hyvä nousu. Ja sitten keskitys ja Ollonqvist pääsee siitä jatkamaan. TPS jatkaa erikoistilanteella puolesta kentästä ja sieltä myös Poralilta lähtee pallo sinne boksiin ja nyt vähän vaarallisesti pomppii ja pomppii jälleen maaliin. TPS 0-2 johtoon. Ja nyt kyllä jälleen erikoistilanne puolustaminen. Lindrutin pallo tulee sinne maalin edustalle ja pääseekö sieltä vielä PK-pelaajista joku jatkamaan. Nyrkkeily tulee Niemeltä ja näin TPS onnistuu purkamaan, mutta siinä kenties toistaiseksi paras paikka nyt. PK estää tuon nopean rajaheiton. Ei kuitenkaan kortti tästä nouse. Sitten keskitystä maalille. Ihan ei kuitenkaan Koivisto pääse sitten kunnon laukomaan. Sitten tulee uusi paikka ja lähellä on. Lähellä on, ettei Ollonqvist pistä lukemia ja nollaan kolmeen. Leivo. Leivokin nousee nyt vähän sieltä topparin tontilta keskitys boksiin. Tämän kuitenkin Koore katko. Hyvä liuku Leivolta. Nyt olisi tilaa myöskin keskittää. Leivo pelaa kuitenkin siihen viereen. Ja sitten Koivisto yrittää laukoa. Ja sieltä vielä uusi yritys, mutta se menee kuitenkin maalin ohi. Jälleen on TPS lähellä. Nyt on Jokelalla siellä ahdasta. Ollonqvist ottaa pallon. Pelaa siihen Rannukselle. Rannus ei pääse sieltä laukomaan taustalta. Tulee vielä Koiviston yritys, mutta se suuntautuu selvästi ohi maalin. Pääseekö Koivisto tähän palloon? Kyllä pääsee, mutta ei pysty jatkamaan sitä enää omalle joukkueelle. Koivisto kuitenkin jatkaa hyvin prässineen ja näin on sitten Rannuksella mahdollisuus edetä pallon kanssa. Tulee aina boksiin Rannus ja onko tässä 0-3? Kyllä on! TPS 0-3 johtoon ja maalin tekijänä 22 Jenni Rannus. Ja nyt alkaa sitten pikkuhiljaa TPS tätä kamppailua ratkomaan, vaikka tässä toisella jaksolla PK onkin tullut paremmin peliin mukaan. Mutta sitten yksi tilanne hyvin onnistuu Koivisto riistämään pallon ja vapauttaa Rannuksen, joka tulee boksiin. Ja Leivo pelaa oikealle. Sieltä löytyy Netta Laasio. Laasio tulee jo boksiin. Pelaa siihen maalin eteen. Hyvän näköinen pallo, mutta jatkajaa ei löydy. Toisella puolella Jaatinen ei pääse palloon, mutta 0-3 lukemiin on myöskin tämä ottelu päättymässä. Lotta Vuorio katselee jo kelloonsa ja sitten puhaltaa pilliin. Näin on tämä kansallisen liigan avauskierroksen kamppailu PK35 Helsingin ja TPS välillä päättynyt lukemiin 0-3.